Ihmisen mielenmaisema voi sisältää niin tyyntä kuin myrskyjä. Joskus nuo myrskyt syntyvät pienistä asioista, joita emme edes ehkä tiedosta. Kehon ja mielen yhteys on kiistaton tosiasia, joka usein unohtuu materialistisessa maailmassamme. Stressi voi tuntua muuallakin kuin päässä. Kivun tai sairauden lähde voikin olla kätkettynä mielen syövereihin. Erilaiset pelot, turhat uskomukset ja huonot tavat, kuten vaikkapa tupakointi, voivat vaikeuttaa elämäämme yllättävän paljon. Mikä estää sinua vapautumasta niistä? Olen tietoisuusohjaaja ja hypnoosivalmentaja Atte Alhainen. Minulla on keinot auttaa juuri sinua. Ota yhteyttä, niin nostetaan elämäsi laatua yhdessä.